Suomi nousi kertaheitolla alpihiidon huipulle eilen päättyneissä Veilin MM-kisoissa. Maamme sijoittui mitalitilastossa neljänneksi Itävallan, Norjan ja Ruotsin jälkeen. Kisat kruunasi Kalle Palanderin maailmanmestaruus. 21-vuotias suomalainen lähtee liikkeelle kaikki peliin nyt Kalle. Suomessa ja muuallakin odotellaan, että sinivalkoinen väri on tänään korkealla. Alku näytti hyvältä, ei mitään ongelmia. Parempi kuin ensimmäisellä kierroksella. Hyvin meni sekin kohta. Väliaikavertailu käy Stangasingeriin. Kallella on 1,5 sekunnin etumatka ja kellot pysähtyvät tuota pikaa. Kertovat Kallen kiihtyvästä vauhdista, joten tässä on tulossa uljaasta Suomen Pohjolasta. Kalle Palander, leutotuuli puhaltaa ja sulattelee jäävuoria. Suomalainen on tulossa mitalivauhtia. Nyt tuli toi, ennen jyrkännettä toi päätty aivan mahtavasti. Hän otti siinä vielä muutaman kymmenyksen Stangasingeria kiinni ja nyt vielä viimeiset portit Kalle. Tarkasti nyt. Myytti siitä, että suomalainen alppihiihtäjä ei voisi päältä huipulle on murentumassa. Kalle Palander tekee huippulaskun ja tuo Suomen värit kärkeen. Tällä sijoituksella ollaan tulosluettelossa tänään korkealla. Ja Kalle Palander Suomen torniosta kruunaa kisat suomalaisittain. Kalle Palander Pohjolan poika on korkealla. Mahtava lasku. Siinä mielessä vielä viimeinen portti lipsahtaa väärälle puolelle. Kalle viimeisellä voimilla pelasti. Heitti sukset oikealle puolelle ja ei voi sanoa kuin aivan mahtavaa. Hermojen hallintaa. Rotta maalilinjalla. Onko Suomi saamassa alppihiihdon ensimmäisen arvokisan mitalinsa? Rotta jää toiseksi! Palander ottaa mitalin! Suomen ensimmäinen alppihiihdon mitali syntyy tänään Veilissä. Lasse Zuus on näiden kisojen kuningas. Se titteli hänelle suodaan. Kävi miten kävi. Alppihiihto on ollut meikäläisten suksilajeista viime vuodet vähän varjossa, mutta nyt tullaan kovaa ja korkealta. Tullaan joka tapauksessa parkintokorokkeelle ja Zuusinkaan vauhti ei näytä riittävän. Miten käy? Tuleeko maailmanmestaruus Suomeen? Lasse Zuus maalilinjalla. Kulta! Kalle Palander on tehnyt maailman 8. Mitä kerroit Lasse Zuusille kilpailun jälkeen? En mä oikein kertonut mitään, se kertoi mulle. Mitä se kertoi? Okay. Onnitteli kauheasti, ei se oikein itsekään varmaan uskonut. En mä tiedä, se oli aika, mä olin varma, että mulla on ehkä hopealla, mutta niin, se oli väliaika sillä kuitenkin niin kova. Kaimalaisesti sitten on aika hyvin tuon lopun. Hey, it's great, he's a really good second run and he's been skiing really good the whole year. And... But you are satisfied with the games? Very satisfied. Did you never believe in yourself that the Finnish guy would get the gold medal in the World Championships? I said 3 weeks ago that Kalle and Sami, they are so strong skier, and we know what we have in the team, that they are small diamonds for us. But I expect more to St. Anton, that this is coming in well. Okay, for me more than perfect. Tämä on kovinta, mitä suomalainen talviurheilu ikinä koskaan kokenut, ja tästä eteenpäin. Mä luulen, että alppihiihdon asema suomalaisurheiluelämässä on aivan toista luokkaa, koska 500 miljoonaa ihmistä, kun katsoo suomalaisen laskijan laskua, niin se on semmoisessa vääreessä, että mun on vaikea tätä edes sanoin kuvata. The winner of the gold medal from Finland, Kalle Palander!